hän on pikkuserkku. Hyvä nähdä. Leo Homanen Lappeenrannasta on tunnettu henkilö Venäjän Karjalan Repolassa. Eläkkeelle jäätyään entinen matematiikan opettaja ja kuoronjohtaja Directus Musicus keskittyi todenteolla sukututkimukseen. Leon isä Simo Homanen oli Repolan pakolaisia vuosimallia 1921. Kolhoositalouden sijasta Homasen suku valitsi suomalaisen demokratian. Suomenmieliset joutuivat jättämään kotiinsa, kun Suomi Tarton rauhanneuvotteluissa antoi alueen venäläisille. Simo päätyi Ilomantsiin ja siitä tuli Leonkin kasvuympäristö. Ilomantsi oli ollut Homasten esi-isien Ukko Homan ja Ilja Homanpojan elinpiiriä. 1600-luvun puolivälissä Ilomantsin ortodoksit pakenivat luterilaisen Ruotsin vainoa. Ja todennäköisesti Repolaan, koska Veijo Saloheimo on paikantanut 33 perhettä, 81 henkilöä suuntautuneen Repolaan. Ja osa meni Tveriin ja sinne Moskovan liepehille. Roukkula, Repola, Tuusi. Minä olen käynyt Repolassa aikaisemmin 6 kertaa ja olin näissä mukana Repola-seuran toimitsijana, mutta ennen kaikkea minä halusin tutustua Homasen suvun elinpaikkaan, Repolan saarenpään Homasen niemeen. Näkö, minä haluan tuoda Suomen historiaa sitä, miten Repola halusi itsenäistyä ja liittyä Suomeen. Ja bolsevistit perkulle sotkivat koko homman. Nyt meni homman kuule ja lähtevät karku. Ja minun isät ja suku, pojat 6 poikaa, menivät sinne ja heillä on ollut hyvä olla. Ja minun tätilöillä, Katrilla ja Nastilla on huono olla. Niin, ja teillä kaikilla, jotta ihan sivusta sienittää. Olisitko sinä halunnut olla Suomen yhteydessä? Mistä minä tiedän? Niin, olisitko halunnut, sinä et ole käynyt Suomessa? Ennen meitä pellätettiin, sanotaan, että siellä on vielä on pahempi kuin tässä. Ota tästä selvä. Harvoin yhteen yhymme. Saamme toinen toisiin. Koko Aunuksen maineikkain runonlaulaja oli Simaana Kyöttinen. Käytettiin nimetystä Kyötti. Terve tänne tultuanne, suuri valta. Ja merkille pantavaa on se, että Kyöttien suvussa oli peräti 4 sukupolvessa runonlaulajaa. Laulajasuvun Pekka Kyöttinen oli myös Repolan pitäjänkokouksen nokkamies. Homasista Suomeen liittymisen aktivisteja oli Leon setä Pekka Homanen. Laukkukauppamatkoillaan repolalaiset olivat tutustuneet demokratiaan ja pitäjänkokouksissa vuonna 1918 päätettiin liittyä Suomeen. Siis maisemallisesti, maastollisesti, vesistöllisesti ja kansallisesti me kuuluimme länteen. 2400 repolalaisen vapaaehtoinen liittyminen Suomeen sopii Itä-Karjalan politiikkaan. Muualla Aunuksessa ja Vienassa taistelu karjalaisista ei onnistunut. Suomi otti ainoastaan Repolan ja myöhemmin sen eteläpuolella sijaitsevan Porajärven asukkaat suojelukseensa. Tärkein ehto oli se, että kun Repolan maat ja metsät olivat haluttua tavaraa Suomessakin, että ne jäi oman kansalaisten käyttöön, niinpä 40% Repolan maista piti jakaa paikalliselle väestölle, talonpojille ja muillekin. 25% tuli maista antaa kunnalle ja 35% Suomen valtiolle hyvityksenä yleismenoihin ja ennen kaikkea kulttuuri- ja sivistyksen levittämiseen. Ja näin myöskin tapahtui. Homasten sukua asui paljon Saarenpään kylässä. Sinne on matkaa noin 50 kilometriä Repolan keskuskylältä. On se kun pitänyt osa homaista muuttaa nimensä, kun ne on paljon homaisia. Markkanen on toinen on Markkinen.
Sinun isässä oli tämä Iivan Riipponi, eikö ollut? Oli. Minun isä oli Simo Homani. Ja ne ovat sama ikäluokan miehiä olleet. Mahdollisesti yhdessä ovat kalastelleet, ehkä riiustelleetkin. Mitä sä oot mieltä? Mitähän kaikkea se on nähnyt nämä pirtin seinät? No on ainakin nähnyt lasten tekoja ja synnytyksiä ja on suruja ja iloja. Niin on. Välillä on ollut leipeä syyväksi ihan riittäviin asti. Ja sitten jos on ollut puute. Saarenpään 22 talosta ainoa asuttavassa kunnossa oleva vanha karjalaistalo on Solttisen talo. Tämä on ainoa, jota voitaisiin entisöidä. Ja niinpä ensi hätään minä värväsin 3 miestä ja 2 miestä ja muurari ja me käytiin savupiippu siihen muuraamassa ja kalasteltiin ja niin ettei tämä palaa. Mutta katto on huono, sitä olisi pitänyt korjata, mutta minäkin olen tullut jo vanhaksi. Suomi kehitti Repolasta näyteikkunaa itään. Opetus ja valistus alkoivat heti Suomeen liittymisen jälkeen. Niin kun aloitettiin jo 18 syksyllä heti soiden ojitusneuvonta, kasvitarhaneuvonta ja kaikki. Kesällä 1919 oli jo koululla ja melkein joka talossa kasvitarhat. Täällä oli semmoinen, että useita hehtaaria koukkivat suo. Se ainoa oli, joka niin kuin jo 19 oli suota käytössä. Niin, ja kasvitarhat. Kun ensimmäisen kerran saavuin 92 Homasen niemelle ja katselin paikkoja, niin tunsin kummallista, syvää, semmoista maagista verenvetoa siihen maisemaan. Ja silloin tuli mieleeni monta kertaa isän huokailut siitä, että olisipa siellä Ilomantsissa sellaiset laajat kalavedet kuin Saarenpäässä. Ai, isieni mailla. Ja olemme tässä. Ontto, ukkini Ontto ja mummini Akahvia Homasen tanhuvilla. Leo Homanen ehti haastatella 20 vuotta sitten Leena-serkkuaan, joka oli asunut 12-vuotiaaksi Saarenpäässä. Serkun kertomusten mukaan Leo sai isänsä kotitalosta ja pihapiiristä tarkan käsityksen. Katso nyt, Valeri, hei, katso. Katso, tuonne mennään noin. Ja tämä tänne. Ja se on kiviä olet tehty, eikö ole selvästi? Niin. On. Eli toisin sanoen, tuo nurkka tuosta löydettiin. Ja tää on 12 metriä näin päin ja 15 metriä noin päin. Ja tässä ollaan nyt sitten se vanhemman rakennelman pohjilla. Muuten, tuossa oli jauhoaitta ja jyväaitta, liha- kala-aitta, rekien ja hevostyökalujen säilytys. 4. oli turkikset ja 5. oli liinavaatteet. 1916 valmistuneessa uudessa pirtissä kelpasi elellä Suomen lakien mukaan uutta omaksuen, mutta huolimatta hyvistä lupauksista Suomi petti karjalaisensa. Vuonna 1920 Tartossa Tanner ja Paasikivi innostuivat vaihtamaan Repolan ja Porajärven Petsamoon. Neuvosto-Venäjän paikalliset kannattajat olivat tyytyväisiä. Täältä Repolan Haukkasaaresta oli Pottonen. Niitä on 2 Pottosta. Isänmaallisia ja sitten oli se kommunistin ihanteen saanut. Feodor Pottonen. Ja hän oli jo saanut sen 1918 saanut sen kommunistisen tartunnan ja hänestä tuli politrukki. Ja hän oli ensimmäinen mies ajamaan Repolaa Neuvostoliiton syliin. Asukkaille jäi vuoden 1921 loppuun saakka harkinta-aikaa jäädäkö Neuvosto-Venäjän kansalaiseksi. 300 repolalaista pakeni kommunismikomentoa. Niitä 14% siis koko Repolan väestöstä pakeni. Ja sen vuoksi sitten koko Homasen perhe hevosilla ja osaksi hiihtäen joulukuun viimeisenä päivänä yöllä hiihtivät ja ajoivat Suomen rajalle. Tästä on matkaa Linnuntietä noin 25 kilometriä ja tulivat Hukkajärvelle, yöpyvät siellä
ja siirtyivät sieltä sitten seuraavana päivänä Kuhmoon. Ehkä moni ajattelee sitä, että miksi jätettiin viimeiseen tippaan tällainen tärkeä asia. No sehän on ihan inhimillistä. Kuka jättää kotinsa, elinpaikkansa? Kaikki mitä täällä on ollut, eläimet, hevoset, kaikki tänne jäi. Ja nyt kävi sitten sillä tavalla, kun tultiin Suomeen ja tuli kevätkalastus 22. Voi hyvä ihminen, nuotta jäi sinne Suorenpäähän. Ja he tiesivät, että jos sitä on viety talven aikana, niin siellä se on vanhassa saunassa se nuotta. Ja yöllä kesäaikaan, aikaisin keväällä 3 veljestä, Pekka, Mikko, Simo, varastivat oman nuottansa polsevisteiltä ja leikkasivat tuolla metäsen 3 palaan ja sitten tekivät niitä nassakat selkäänsä ja yötä myöten hiipsivät Suomen puolelle ja Kuhmossa pantiin nuotta pyyntiin. Veera Törhönen on kysymyksiä syntynyt 28.5.33, eli sieltä tuo 2 vuotta nuorempi, elää Repolassa. Ja Repolassa tässä on. Mielenkiintoista, mutta myöskin vakavaa tietoa olen saanut siitä, kuinka Homasen suku joutui lähtemään 1600-luvun alussa uskonnon vainon takia, koska luterilaiset pakosti käännyttivät ortodokseiksi. Ja sitten saivat onnellista vapautta elää täällä Repolassa, Saarenpäässä, mutta jo vuonna 1921 joutuivat toisen uskonnon takia, kommunismin takia pakenemaan Suomeen. Homasten paluu 1920-luvulla vajaan 300 vuoden jälkeen Ilomantsiin ei sujunut ongelmitta. Savolaisperäinen uusi väestö suhtautui ennakkoluuloisesti karjalaisiin pakolaisiin. Esimerkiksi Leon isälle ei haluttu myöntää kansalaisoikeuksia. Valtuustossa 13.9. emme kannata. Mutta keväällä 1936 Rentti Svinhuvud on kirjoittanut ja leimannut sen päätöksen, että Simo Homanen hyväksytään Suomen kansalaiksi. Ja vielä piti käydä puolen vuoden siellä Kuopiossa asti vannomassa uskollisuuden valat maaherralle. Se on kerta kaikkiaan väärin, että ihmisiä joudutaan juuriltaan repimään toisarvoisten seikkojen takia paikasta toiseen. Ei voi todeta muuta kuin, että voi aikoja, voi tapoja.